sä oot tehnyt iskelmää ihan pienestäkö pitää. Milloin sä lauloit ensimmäisen laulussa? Joo, sitä mä en kyllä muista, mutta mä kulman opin kyllä laulamaan ennen kuin puhumaan. Ja sitten olinkohan mä joku 4-5 vuotta tai jotain tällaista, kun mä karkasin kotoa mun ystävättären kanssa meidän kauppaan. Ja sitten mä tykkäsin hirveästi lauantai-makkarasta. Ja sitten me laulettiin siellä kaupassa ja me saatiin sitten tämän mun ystävättären kanssa lauantai-makkarapalat. Että se oli mun ensimmäinen niin kuin, oikein, niin kuin mistä tuli palkkio. Ja nyt sä oot täällä Iskelmä Finlandia ehdokkaana. Se on pitkä matka ollut. No se on pitkä matka, että joo, nyt jos laskisit tuolla tavalla, niin sitten olisi niin kuin 45-vuotista taiteilijan pohjalta, mutta ei nyt kuitenkaan sen. Joo, kun on itse 25-vuotias. Sun iskelmä on tällaista hyvin, miten sanoisit, tästä perinteistä, vähän tällaista humppapohjasta. No, on sitäkin, mutta sitten siinä on myöskin joukossa aika paljon tämmöistä vähän niin kuin välimerivaikutteistakin musiikkia ja sitten semmoista niin kuin disco. Poljentoista, että kaiken näköistä oikeastaan. Että mä oon yrittänyt, että olisi aina sellaiset työkalut, jotka on niin hyviä tanssilavoille, ja sitten on myöskin niin nuorisolle ja vähän sellaista meininkimusaa, että olisi vähän niin kuin molempia. Ja musiikki on kestänyt vuosikymmenet. Porukka vieläkin laulaa niitä vanhoja lauluja. No nythän ne laulaa jo, ei tullut vaan niin uusi sukupolvi, että äidit ja tyttäret tai isät ja pojat. Hyvä, kiitos. Nyt pääset sinne kuvaan. Joo. Kiitos.